Moro. Kauppalehdessä oli juttu, että Jukka Oksaharju on keventänyt osakesalkkuaan ja ihan reilulla kädellä. Että ei ole enää osakestrategilla ja osakekurulla hirveästi osakkeita, koska tuotto-odotukset siis on vaan niin huonoja. Siis tuotto osakkeissa on yksinkertaisesti niin huonoja. Ja mä oon siis itse tullut vähän niin kuin samaan tulokseen. Ja mun hirveästi kiinnostaisi ostaa enemmän suoria osakkeita. Et mullahan on, mä oon paljon täälläkin puhunut, että oon kuukausisijoittanut ETF:iin nyt monta vuotta jo, ja sinne on tullut ihan hyvä potti. Ja nythän se on mennyt hyvin, kun kaikki osakkeet on noussut näin älyttömästi, mutta siis se arvo on noussut. Mutta jotenkin niin kun jos nyt ostaa, mä oon siis lopettanut tämän kuukausisäästämisen nyt ainakin joskin aikaa, kesäkuussa muistaakseni. Koska mun mielestä ne osakkeet on vaan jotenkin niin kalliita nytten. Niin siis mä oon miettinyt paljon samaa, että mä niin haluaisin ostaa kyllä suoria osakkeita ja mua kiinnostaisi hirveästi tutkia kaikenlaisia firmoja ja sitten sijoittaa niihin. Mutta vitsi, kun se tuotto on niin huono. Siis oikeesti, kun saa jotain, siis niin kun asunnoista oman pääoman tuotto on niin kun 15-20%, niin osakkeilla niin kun ei vaan pääse siihen. Ja asunnoista totta kai siis velkavipu on suuri syy, miksi ne niin kun pääsee niin hyvin tuottoihin, mutta siis jotenkin niin kun toi osakesijoittaminen, ne tuotot on niin huonoja verrattuna asuntosijoittamiseen, että aina kun mä meinaan sijoittaa joku tonnin tai kaksi johonkin osakkeisiin, niin sitten mä ajattelen taas, että vitsi, jos tän sijoittaisi asuntoihin, niin saisi paljon paremman tuoton. Et kyllä ne on ne ETF tuolla ihan hajautuksen kannalta, mutta jotenkin tosi vaikeeta lähteä niin kun sijoittamaan enemmän sinne pörssiin, just kun vertailin tuottoja asuntosijoittamisen ja osakesijoittamisen välillä. Et ehkä niin kun pitäisi nyt sitten keksiä jotain vielä uutta, jos haluaisi hajauttaa. En mä tiedä, onko teillä tähän mielipiteitä?